helat täyteen tässä jossain puitten takana ja sitten mennään möyläseen. Nää joutuu kaasuun melkein. Joo joo, siellä on kaksi enää jäljellä. Oispa helaa päkki. Se kattoo tosta kiven takaa. Ei, en mä tainnut täysin. Joo joo, ei mun tää mennä tänne kukkulan taakse. Nyt mä opee hiilatkaa niin paljon kuin voit. Ei oo helaa päkkiä vaan ollenkaan. Pistä bandagia. Yks bandagia. Aika huonota vermeet. Saaks ampi helaa vai heitäks mä sulle? No niin, mä oon valmis. Mä revin mun housut. Venä mä katoinko se mun ambuletit täällä. Okei. Okay. No niin, sit mennään möyliin. Ne tulee, ne on tossa kiven tai puun vieressä. Puun takana tossa ihan tien vieressä. Mennään päälle vaan. Tapetaan ne. Go! Yes! Kyllä! Se oli hyvä.